Tästä on mun rakkimusiikit. Onks hyvät musiikit? Kommentkoitaa. Onks tää hyvä musiikit? Älkää välittäkö, siksi mulla tulee mainoksia aika paljon. Te voitte kuunnella koko vitsiinä musiikkia. Ja me mennään monta levoja. Katsotaan tätä. Mä en ihan kuule tätä. Vitsi, skipataan sitten kun mun... No, ei sittenkään. Joo, mennään eriin. No payment, no limit, Skipataan silloin no kun me ads, ollaan mennyt just fun. ohi tästä. Vihdoinkin me päästiin tähän. Sen kesti aika kauan. Hei, muistakaa tilaa mun kanava tietenkin. Haluatko te katsoa kaikesta pelottavia? Jos skipataan vaikka noin. Mitä? No, täällä on uusia juttuja. Mikä otetaan? Mikä on hyvä alku? Onks tää? Ei piirustusta. Tää on aika hyvä. Okei, tää on aika huono. Aloitetaan tästä. Mikä on tää? Mikä tää? Okei, no niin. Päästiin. Aika hyvin. Videokohtaisiksi mä teen tuon mainoksen. Siis sori, 2 mainoksia. Ei sittenkään. Tää on hyvä. Hitsi. Me odotetaan. Joo. Tuli aika crazy, voin sanoa. Ei. Vielä nähdään katsoa. Jos te haluatte katsoa osa 2, muistakaa tilaa mun kanavaa ja peukkua, jos me saadaan 5000 peukkua. Tai ainakin 1 tai 2 peukkua, se ainakin käy mulle. Tehdään sitten osa 2. Please tilatkaa mun kanavaa. Mä tarviin sitä tosi paljon. Paitsi, moikka!